Niin arvoisalle valtiosihteerille voi ensinnäkin selventää, jottei jää elämään salaliittoteorioiden häiveitä, että tämä hetki todella käytiin ja se oli vuorokautta ennen kokoomuksen ministerivallan julkistamista, ei siis esimerkiksi ennen puoluekokousta tai muuta sellaista. Arvoisat suurlähettiläät, hyvät kollegat, usein sanotaan, että maailma muuttuu kiihtyvästi, mutta taitaa palaa niinkin, että tietyt ydinkysymykset pysyvät aina vaan samoina. Osa teistä ehti olla mukana jo kylmän sodan viimeisten vuosikymmenten nuoralla kävelyssä ja siinä, miten Suomi ensin varovasti, mutta koko ajan voimistuen yhdentyi länteen. Sen määrätietoisen työn tuloksena Suomi oli henkisesti, oikeudellisesti, taloudellisestikin valmis, kun padot sitten lopulta murtuivat. Suomi asemoitui itsensä normaaliksi länsimaaksi ilman valtavia mullistuksia. Suomen erityissuhteesta Venäjään on puhuttu paljon tänäkin kesänä. Sellaistakin on minulle paljon esitetty, että EU pitäisi luopua Venäjä-pakotteista, vaikka ehdoksi asetettu Minskin sopimuksen toimeenpano ei etenisikään. Minusta valinta on selvä. Suomen asemassa olevan maan ensisijainen intressi on se, että länsimaat ryhdikkäästi tuomitsevat tilanteet, joissa Euroopassa on sotilaallisesti puututtu toisen maan asioihin. Linjalta lipsuminen ei ole suomalaisten etu. Onneksi pakotekeskustelun suurin väärinkäsitys on yleensä helppo korjata. Usein nimittäin kuulee, että Suomen vienti Venäjälle on kielletty. Tai lievemmin sanottuna, että vientimme romahtaminen johtuu pakotteista. Ei johdu. 90% kriisiä edeltäneen Venäjän vientimme sisällöstä on täysin vapaata pakotteista tänä päivänä. Viekää vaan, jos asiakkaan löydätte. Suomen viennin arvo Venäjälle on kyllä 3 vuodessa puolittunut, mutta se johtuu valtaosin öljyhinnasta ja investointilamasta Venäjällä. Kahvikuppi Espalla maksaa ruplissa tänään 2 kertaa enemmän kuin ennen Krimiä. Niin maksaa myös Suomessa valmistettu voimalaitoskone Venäjällä myytynä. Sama puolitettu ostovoima koskisi joka tapauksessa valitettavasti myös Valion jugurtteja Pietarin Prismoissa. Toki teemme silti töitä sen eteen, että Venäjä luopuisi itse asettamistaan elintarvikkeiden tuontikielloista mahdollisimman nopeasti. Venäjän lama ei toki tee maasta merkityksetöntä, ei edes kauppakumppanina. Tulemme todennäköisesti näkemään vielä kalliin öljyn aikojakin. Siksi on viisasta, että vain harva suomalaisyritys on vetäytynyt Venäjältä. Näissäkin oloissa monet yritykset käyttävät idänkaupan taitojaan menestyksellä joka päivä. Ja törmäävät samalla erilaisiin arkipäivän haasteisiin, jotka tulivat minullekin henkilökohtaisesti tutuiksi, kun työskentelin yrityspankkitehtävissä Pietarissa 10 vuotta sitten. Venäjä on maa, jossa viranomaisten yhteyksistä kaikilla tasoilla on usein hyvin konkreettista apua. Pakotteet, kuten totesin, koskevat onneksi vain hyvin pientä osaa kaupallista suhteistamme. Muilla aloilla yhteydet kannattaa pitää kunnossa. Siksikin käynnistämme ensi marraskuussa Suomen ja Venäjän talouskomission täysistotyöskentelyn muutaman välivuoden jälkeen. Julkinen kuohunta peittää muutenkin alleen sen, että itse asiassa Suomen ja Venäjän kauppasuhteet ovat mainettaan paremmassa kunnossa. Venäjä ei onneksi ole täysin luopunut pyrkimyksestään kiinnittyä markkinatalouden instituutioihin globaalisti. Siitä saimme rohkaisevan merkin myös viime viikolla, kun Venäjä ainakin ensikommenteissaan lupaantui alentamaan kartonkituotteiden tullit WTO-velvoitteiden tasolle hävittyään asiaa koskevan riitojenratkaisumenettelyn EU:n kanssa. Hyvät ystävät, Suomi on osa länttä ja Eurooppaa. Minusta sen ei kuitenkaan pidä tarkoittaa ovien paiskomista tai selän kääntämistä itään. Käytännön asioita pitää hoitaa. Lopulta kuitenkin yhteydenpidon tärkein arvo on väärinkäsitysten minimointi. Ohi puhumisessa versoo katkeruuden siemen. Tämä ei ole tainnut muuttua 1000 vuosiin eikä muutu. Arvon suurlähettiläät, viime viikonloppuna vietettiin itse asiassa Suomen ulkopoliittisen käänteen vuosipäivää, vaikka varsinainen juhlinta keskittyykin Suomenlahden eteläpuolelle. 25 vuotta sitten myöhään elokuun 20. päivän iltana neuvostoestin korkein neuvosto päätti palauttaa Viron valtiollisen itsenäisyyden. Varhain seuraavana aamuna Neuvostoliiton sotilaat ajoivat panssarinsa Tallinnan televisiotornille, kuten muistamme. Samaan aikaan Janejevin epätoivoinen vallankaappausyritys Moskovassa kuivui kyllä kokoon ja sotilaat komennettiin pian takaisin. Osa teistä vahti Suomen etua jo tuolloin,
Itse olin 12-vuotias, mutta muistan kyllä hyvin TV-kuvat ja itse asiassa kirjoitin aiheesta aineenkin. Pitäisi varmaan tarkistaa, mitä kirjoitin. Tahdon tarkoittaa, että itse asiassa nämä tapahtumat olivat kyllä omalle sukupolvellenikin ulkopoliittinen avainkokemus. Se näkyy siinä uskalluksessa orientoitua länteen, mutta ehkä valitettavasti myös monella siinä, että selkä käännettiin itään. Viron uusi itsenäistyminen oli yksi lopputulos itäisen Euroopan vapautumisesta, joka lähti todenteolla liikkeelle jo keväällä 1989. Se vuosi on jäänyt historiankirjoihin toisena Euroopan hulluna vuotena, jolloin vapaus ja demokratia ottivat jättimäisiä harppauksia eteenpäin. Nyt vuonna 2016 tunnelma on lähes kokonaan päinvastainen. Demokratia, vapaus, avoimuus, kansainvälinen yhteistyö ovat kovassa vastatuulessa. Euroopassa, Ukrainassa, on voimalla siirretty valtion rajoja kansainvälistä oikeudesta piittaamatta. Euroopan unioni on menettämässä suuren, liberaalia linjaa edustavan jäsenmaan, siis Britannian. Unionin sisälläkin kyseenalaistetaan oikeusvaltion periaatteita. Ympäri Eurooppaa maahanmuuttovastaiset, vanhoilliset, kansallismieliset voimat nostavat suosiotaan. Kaikki tämä on saanut meidät hämilleen. Demokratian, kansainvälistymisen ja avautumisen voittokulku näyttää pysähtyneen ainakin toistaiseksi. Tuntuu, että koko liberaali länsi on menettänyt itseluottamustaan, ei vain Euroopassa, vaan koko maailmassa. Katsotaan nyt vaikka Trumpin menestystä Yhdysvaltain esivaalissa, kuka sen olisi uskonut vuosi sitten. Vaarana on, että alamme käpertyä ja sulkeutua. Euroopan unionin, vapaakaupan ja maahanmuuton vastustamisesta tulee uusi normaali. Palaamme historiassa vähintään vuosikymmeniä taaksepäin. Suomen läntiset vapaakauppajärjestelyt olivat kylmän sodan aikana herkkä aihe. Silti meillä riitti rohkeutta ja määrätietoisuutta varmistaa vienti länteen niin EFTA- kuin EEC-liitännäissopimusten kautta. Kun olen kuunnellut eduskunnan kauppapoliittisia keskusteluita viime talven aikana, mieleen on hiipinyt vääjäämättä monta kertaa kysymys, olisiko sama jäänyt tekemättä nykyisiltä poliitikoilta. Ystävät, meidän ei pidä alistua tällaiseen kehityskulkuun. Vaikka nyt näyttää vaikealta puolustaa kansainvälisyyttä, avoimuutta, liberaaleja arvoja, emme voi antaa periksi. Olen sitä mieltä, että Suomen isänmaan etu vaatii, että käymme puolustamaan avoimuutta ja kansainvälisyyttä, että teemme sen rohkeasti ja määrätietoisesti. Muuten edessä on näivettymisen tie. Täytyy toki sanoa, että avoimen kansainvälisen vapaata maailmankauppaa käyvän maahanmuuttoa kannustavan Suomen puolustajat ovat viime vuosina olleet vähissä. En silti usko, että äänekkäin ryhmä edustaa suomalaisten enemmistöä. Kyselyidenkin mukaan selvä enemmistö kannattaa EU-jäsenyyttä, tukee kehitysyhteistyötä ja suhtautuu maahanmuuttoon varsin myönteisesti. Näyttää, että enemmistö on kuitenkin hiljaa. Sen täytyy nyt muuttua. Martin Luther Kingia lainaten, aikamme tragedia ei ole pahojen ihmisten äänekäs huuto, vaan hyvien ihmisten pelottava hiljaisuus. En väitä, että tässä päivämme keskustelussa niinkään olisi keskuudessamme pahoja ihmisiä. Ihmisillä on oikeasti aidot perustelut, huolet, joihin on löydyttävä vastauksia. Tarkoitan sitä, että avoimen Suomen puolustajien täytyy nyt nousta esiin. Hiljaisuus on ollut häkellyttävää. Pyrin käyttämään oman ministerikauteni nimenomaan tähän. Suomen kansainvälisyyden, avoimuuden, vapaakaupan, eurooppalaisen yhteistyön puolustamiseen. Ei vain siksi, että olen itse arvoiltani liberaali, vaan siksi, että se on suomalaisten etu. Suomen hyvinvointi on aina perustunut kansainväliseen kauppaan. Antti Chydenius kirjoitti sen jo 250 vuotta sitten. Vielä 100 vuotta sitten Suomi oli köyhä, takapajuinen ja eriarvoinen reuna-alue. Nousumme elintason, sivistyksen ja tasa-arvon kärkeen on ollut menestys vailla vertaa. Etukäteen sitä ei olisi arvannut kukaan. Takana on ollut työtä ja sisua, toki tuuriakin, mutta myös aimo annos vapaa kauppaa. Pienessä maassa erikoistumisen ja työnjaon edut jäävät puolikäyttöisiksi, jos yritämme tehdä kaiken itse. Hyvinvointimme on moninkertainen, kun voimme keskittyä tuottamaan sadoille miljoonille ihmisille sen, minkä osaamme parhaiten, ja tuoda sitten toisten osaamat asiat muualta. Näinhän se Chydeniuskin päätteli. Yhdysvallat on meille entistä tärkeämpi kumppani. Hallituksen tavoitteena on vahvistaa laaja-alaista transatlanttista yhteistyötä. Onneksi tästä näyttää olevan yksimielisyys hallituspuolueiden kesken. Tämä tarkoittaa paitsi ulko- ja turvallispoliittista yhteistyötä, myös kauppasuhteita. Globalisaation vastainen kierre on valitettavasti vahvistunut myös Yhdysvalloissa. Toivon amerikkalaisten äänestäjien lopulta ymmärtävän,
että Yhdysvaltojen suuruus perustuu sen vahvaan asemaan kansainvälisessä kaupassa ja kansainvälisessä politiikassa. Vetäytymällä kuoreensa Amerikka menettää vaikutusvaltansa ja suuruutensa. Tässä ehdokas Trump on yksinkertaisesti väärässä. Tänä syksynä on erityisen tärkeää, että EU:n ja Kanadan välinen kattava kauppasopimus saadaan maaliin ja toimeenpanoon. Vaaranahan on, että kaupan vastainen populistinen vire jumiuttaa sopimuksen ratifioinnin Euroopassa. Myös EU:n ja Yhdysvaltojen välinen kauppa- ja investointisopimus olisi äärimmäisen tärkeä molemmille osapuolille. TTIP on nyt vastatuulessa Atlantin molemmilla puolilla. Osin kyse on siitä, että näiden merkittävien sopimusten hyötyjä ei ole onnistuttu avaamaan, kun taas vastustajat ovat saaneet kauhuskenaarionsa hyvin läpi. Itse uskon vahvasti, että Kanada-sopimus ja EU-mandaatin pohjalta syntyessään myös TTIP toisivat itse asiassa lisää demokratiaa ja lisää oikeusvaltiota myös tuleviin vapaakauppajärjestelyihin. Kanada-sopimus on ensimmäinen merkittävä neuvottelutulos, jossa esimerkiksi investointisuojan riitojen ratkaisu siirtyy pysyvien osapuolista riippumattomien tuomarien käsiin. Nyt yritämme monistaa tätä kehitystä Yhdysvaltojen kanssa tehtävään sopimukseen. Mutta haluaako Yhdysvallat suostua kompromisseihin, jos EU ei saa ratifioitua edes Kanada-sopimusta, vaikka siinä on jo ne elementit, joita nyt amerikkalaisilta vaadimme? Koko EU:n kauppapoliittinen toimintakyky ja uskottavuus ovat todellisessa vaarassa, jos sovittu ei pidä. Meillä on paljon pelissä, ja siksi tarvitsemme vapaakaupan vastaiskun. Näen tässä keskustelussa ison roolin Suomelle ja muille Pohjoismaille, varsinkin Britannian lähtiessä. Meidän kaltaisemme maat hyötyvät vapaakaupasta eniten, meidän sitä pitää myös puolustaa. Suomessa ja Ruotsissa myös ammattiyhdistysliike on viisaasti ollut vahvasti vapaakaupan kannalla. Iso kiitos siitä. Hyvät ystävät, yhteistyö, avoimuus ja keskinäisen riippuvuutemme tunnustavat ratkaisut ovat koetuksella myös Euroopan sisäpolitiikassa. Unionia yritetään nyt hajottaa sekä ulkoa että sisältäpäin. Sisäistä hajannusta on syntynyt turvapaikanhakijoista, talouspolitiikasta ja suhtautumisesta eurooppalaisen oikeusvaltion periaatteisiin. Mietin tätä puhetta suunnitellessani, mitähän Euroopan lähihistoriasta opetetaan 2030-luvulla. Voi olla, että kylmän sodan jälkeinen aika jaetaan kahteen osaan. Ensimmäiset 20 vuotta, 90-luku ja 2000-luvun ensimmäinen vuosikymmen, mielletään kenties vapauden ja globalisaation kulta-ajaksi. Loimme euron, yhdistimme keskisen Itä-Euroopan, monet haaveilivat tosissaan eurooppalaista parlamentarismistakin, maailmantalous kasvoi ennätysvauhtia, Kiina integroitui globalisaatioon, samoin kasvoi Suomen hyvinvointi ennätysvauhtia. Sitten tuli finanssikriisi ja puhalsi kerman kakusta. Katkerat äänet tulivat hallitseviksi. Menetimme itsetuntomme, sorruimme populismiin niin äänestyskopissa kuin päättäjinäkin. Voi olla, että 2030-luvun historioitsijat kirjoittavat maahanmuuttokriisistä ja Brexitistä, kirjoittavat, että se tuuppasi EU:n kehityksen käpertymisen noidankehälle. Raja-aidat alkoivat nousta uudelleen, kyky sopia uusista säännöistä katosi ja hajantuva Eurooppa marginalisoi itsensä. Tämän kaavan toteutuminen meidän pitää estää. Yhtenäinen ja toimintakykyinen Euroopan unioni on Suomen elinehto. Siksi meidän pitää tehdä aktiivisesti töitä sen eteen. Puheet, että Suomi eroaisi eurosta tai koko EU:sta, tekevät hallaa meille itsellemme. Euroopan yhdentymisen legitimiteetin ratkaisee lopulta talouskasvu ja sosioekonomisten erojen hallinta, niiden pysyminen kohtuullisena. Talouskasvu on näistä kahdesta mielestäni helpompi saavuttaa. Uskon, että meillä eurooppalaisilla on kohtalaiset mahdollisuudet tehdä paluu, erityisesti niissä kohdissa kansainvälistä talouden arvoketjua, joissa kustannukset eivät ole keskiössä. Sen sijaan sosioekonomisten erojen hallinta on erittäin vaikea aikana, jolloin rutiinitehtävien katoaminen moninkertaistaa yksilöiden tuottavuuserot. Samaan aikaan niin sanottu eurooppalainen malli on pikemminkin viritetty puristamaan työsuhteet yhteen muottiin kuin mahdollistamaan erilaisuutta. Nähdäkseni Brexit voitti, koska Englannin vanhojen teollisuuskaupunkien varttunut väestö ei koe olevansa mukana tämän päivän taloudessa. En usko, että heidän elintasonsa olisi niinkään huonompi kuin heidän vanhemmillaan 70-luvulla tai 80-luvulla. Kyse on siitä, että usko parempaan tulevaisuuteen ja ylpeys omasta työstä ovat murentuneet. Tilalle on tullut turhuuden tunne ja tyhjät näköalat. 100 vuotta sitten tällaiset jännitteet purkautuivat vallankumouksiin, kapinointeihin. Optimistisesti ajatellen voisi sanoa, että tänä päivänä hyvää on se, että purkautumiskanavana ovat demokraattiset vaalit ja kansanäänestykset.
Protesti itsessään ei kuitenkaan saisi kenellekään olla riemunaihe. Se ei riitä, se ei ole ratkaisu mihinkään. Minusta olennaista on, että jokainen eurooppalainen kokee olevansa tarpeellinen. Euroopan tulevaisuuden kannalta ratkaisevaa on se, näemmekö enemmän Saksan ja Ruotsin kaltaista kykyä uudistaa työmarkkinoita ja taloutta ja nostaa sitä kautta työllisyysastetta. Vai näemmekö Ranskan, Englannin, valitettavasti myös Suomen tapaista kyvyttömyyttä tehdä johtopäätöksiä. Tekninen kehitys ja tuottavuuserot kulkevat joka tapauksessa omaa rataansa, omalla painollaan. Kyvyttömyys uudistua yhteiskuntana on todella tylyä, etenkin sille väestön osalle, joka putoaa sivuun. Sillä tiellä kasvaa katkeroitunut populismi. Ratkaisun avaimet ovat edelleen ensisijaisesti kansallisvaltioilla. Voimme kuitenkin tehdä enemmän myös yhdessä, jos annamme EU näyttää kyntensä siinä, minkä se osaa. Sisämarkkinat ovat kiistaton menestystarina. Niistä voidaan tehdä vielä paljon merkittävämmät. Esimerkkinä eurooppalaiselle sähkömarkkinalle olisi nyt kasvava tilaus, kun aurinko- ja tuulivoiman kasvu huutaa rinnalleen tehovaihteluiden tasapainottamista aiempaa laajemmilla maantieteellisillä alueilla. Pohjoismaissahan me olemme tämän jo älynneet. Meillä on 20 vuotta ollut yhteinen pohjoismainen sähkömarkkina, ja sen hyödyt yksin suomalaisille arvioidaan noin 80 miljardiksi euroksi. Samalla kun syvennämme sisämarkkinoita, näytämme eurooppalaiset kyntemme, meidän pitää myös edellyttää, että Euroopan komissio keskittyy lainsäädäntöesityksissään oleelliseen ja viimein jättää turhat säädösehdotukset kokonaan pois. Ehdin istua vuoden eduskunnan suuressa valiokunnassa tässä naapurisalissa. Pääosa EU-säännöksistä tunnetusti kulkee tämän valiokunnan läpi. Rehellisesti sanottuna täytyy todeta, että monesti kysyin itseltäni, syntyykö tästä ja tuosta varmasti hyvää tarkoittavasta direktiivistä, asetuksesta, EU-säännöksestä todella enemmän hyötyä vaan haittaa, kun se istutetaan 28 kansallisen lainsäädäntöhistorian maisemaan. Toivon, että yksi Brexitin myönteinen seuraus olisi se, että viimein löydämme oikean tavan rajata unionin uusi lainsäädäntö vain niihin asioihin, joita sisämarkkinat, yhteiset ympäristöongelmat tai yhteiset turvallisuushaasteet todella edellyttävät. Muu pitää jättää niin lähelle äänestäjää kuin voidaan, eli kansallisvaltioihin ja kuntiin. Hyvät ystävät, Afrikan merkitys kasvaa koko ajan. On selvää, että talous ja väestö kasvavat maailmassa nopeiten nimenomaan Saharan eteläpuolella. Kyseessä on valtavan iso, kymmenistä hyvin erilaisista maista koostuva manner. Suomena emme tietenkään voi olla joka paikassa, eikä meidän pidäkään olla. Keskitymme jatkossa muutamiin maihin, Pohjois- ja Itä-Afrikassa erityisesti. Autamme Somalian kaltaisia hauraita valtioita. Sambian ja Kenian kanssa suhde alkaa muuttua kehitysyhteistyöstä jo moniulotteisemmaksi taloudelliseksi kumppanuudeksi. Jatkamme yhteistyötä Mosambikin ja Tansanian kanssa. Humanitaarisen avun tarve on tällä hetkellä valtava, kuten kaikki tiedämme. Juuri nyt kyse on enemmän ihmisten aiheuttamista, poliittista kriiseistä, vaikka myös luonnonkatastrofeja ja epidemioita riittää. Minusta se, miten pystymme vastaamaan humanitaariseen pulaan ja kriisiin Syyriassa, Lähi-idässä, on Euroopan humanismin ja inhimillisyyden korkea mittari. Meidän on tarjottava suojaa ja hätäapua niin täällä Euroopassa kuin ennen kaikkea lähtömaissa, ja pyrittävä ratkaisemaan pakolaisuuden juurisyitäkin. Humanitaarinen apu on kuitenkin vain ensiapua, ei ratkaisua tuleviin kriiseihin. Pidemmälle katsoen 100 vuoden sihdillä Euroopan suurin turvallisuushaaste on ilmastonmuutos. Jos jatkamme hiilivetyjen polttamista nykytahtiin, sadat miljoonat ihmiset ovat vaarassa joutua tien päälle muutamassa vuosikymmenessä. Se murtaisi maailmantalouden ja haastaisi Euroopan 100-kertaisilla maahanmuuttopaineilla verrattuna viime vuoteen. Meitä ei paljon auta, vaikka Suomen oma ilmasto pysyisikin sopivana, tai vaikka kiristäisimme turvapaikan kriteereitä kuinka. Suomen jalanjälki maailman hiilipäästöissä on tietenkin promillen luokkaa. Mutta jos kehitämme ja viemme edelläkävijä ratkaisuita etelän tarpeisiin, voi kädenjälkemme olla 100-kertainen, siis merkityksellinen. Siksi tulen omalta osaltani painottamaan puhtaiden energiajärjestelmien luomista kaikessa kehityspolitiikassamme. Mitä sitten Afrikan nuori, nopeasti kasvava ja kaupungistuva väestö juuri nyt itse janoaa? Se on tulevaisuuden näkymiä, se on jaloilleen nousemista. Sellaista tulevaisuutta, johon kuuluu mahdollisuus kouluttautua kotimaassa, päästä kiinni työhön ja kohtuulliseen toimeentuloon.
On ilmiselvää, että emme pysty vastaamaan tähän haasteeseen pelkästään julkisin varoin. Yksityissektorin rooli työpaikkojen luomisessa, palveluiden tuottamisessa ja puhtaan teknologian levittämisessä on aivan keskeinen, suorastaan kriittinen. Siksi olen itse innostunut siitä, että panostamme kasvavan osan kehitysyhteistyöstä yksityisen talouden edistämiseen kehitysmaissa, jaloilleen nostamiseen. Se on juuri sitä, mitä kumppanimaissa eniten tarvitaan. Se on ainoa keino löytää valtaviin haasteisiin pitkäjänteisesti uskottava ratkaisu. Tulen syksyn aikana pohtimaan tarkkaan, miten Suomen satsauksesta investointimuotoiseen rahoitukseen saadaan mahdollisimman suuri positiivinen vaikutus kehitysmaille. Tässähän meillä on vielä yli 400 miljoonan euron kumulatiivinen potti seuraavien 3 vuoden aikana, jota emme ole kohdentaneet. En tässä mene yksityiskohtiin, mutta päälinjat ovat seuraavat. Apu, jotta siitä olisi tuntuvia tuloksia, täytyy keskittää maantieteellisesti rajatulle alueelle, siellä missä sillä on eniten saatavissa aikaan. Meidän täytyy myös uskaltaa etsiä luovia uudenlaisia malleja siihen, miten me apua kohdennamme. Pohdin muun muassa sitä, miten julkisella panostuksella saadaan vivutettua mahdollisimman paljon yksityistä rahaa ja mahdollisimman fiksua rahaa. Kyse voi olla uudesta rahastosta, kyse voi olla Finnfundista, kyse voi olla multilateraalisista järjestelyistä. Joka tapauksessa koko ajan pitää ajaa takaa sitä, että Suomi on niissä asioissa, jotka teemme, aidosti relevantti toimija. Resurssimme ovat aina olleet pienet, ne ovat nyt pienet, mutta kädenjälkemme voi olla paljon resursseja suurempi. Yksityisten investointien ohella tulemme toteuttamaan muitakin kehityspoliittisen selonteon linjauksia. Naisten ja tyttöjen asema on minulle läheinen asia. Tyttöjen koulutus on uskoakseni siinä kaikista tärkein keino. Panostamme myös ihmisoikeuksiin sekä oikeusvaltio- ja demokratian toimivuuteen kumppanimaissa. Nämä ovat se perusta, jolle lopulta kaikki rakentuu. Haluan tässä yhteydessä lausua kiitoksen kaikille niille teille virkamiehille, jotka ovat olleet mukana viemässä Suomen kehitysyhteistyön isoa muutosta jo tähän mennessä eteenpäin. Säästöjen toteuttaminen ei ole varmasti ollut helppoa eikä miellyttävää, mutta se asenne ja ammattimaisuus, jolla olette vieneet uudistusta käytäntöön, on ihailtavaa. Suuri kiitos jo tässä vaiheessa kaikille. Kehityskysymyksistä jatkamme keskustelua alan vihkiytyneiden edustustojen kanssa tarkemmin aamiaisella huomenna aamulla. Entä sitten Suomi? Mitä meidän kotikentällä pitäisi tehdä? Uusi kasvu on haettava ulkomailta, se on selvää. Tällä hetkellä hento talouskasvumme toki perustuu kotimaiseen kysyntään, mutta ei ole kestävää ilman vientiä. Oleellista on lopulta se, että Suomen yritykset pärjäävät kilpailussa. Se taas edellyttää kustannusten hillitsemistä, mutta myös rakenteiden uudistamista. Kilpailukykysopimus yhdessä verrattain alhaisen yhteisöveron kanssa laskee kustannuksia, mutta hyöty ei valu koko kansalle, jos me emme pysty joustavoittamaan työmarkkinoita. Uudet työpaikat syntyvät kasvuhakuisiin yrityksiin, entistä useammin pieniin ja keskisuuriin yrityksiin. Kuten todettua, kasvu pitää jatkossa hakea lopulta ulkomailta. Oma tavoitteeni on nimenomaan kasvattaa vientikauppaa käyvien yritysten lukumäärää. Siihen voimme vaikuttaa paljon suoremmin kuin esimerkiksi viennin osuuteen Suomen BKT:stä. Tällä hetkellä vain 12%, siis vain noin 1/10 Suomen PK-yritystä tekee suoraa vientiä laisinkaan. Luku on paljon pienempi kuin muissa Pohjoismaissa. Tähän pitää saada muutos. Haluan ensin selvittää tarkemmin, mistä alhainen taso itsessä johtuu ja missä on pullonkaula. Olemme sopineet elinkeinoministeri Olli Rehnin kanssa, että aloitamme syksyllä kierroksen, jonka kuluessa otamme yhteyttä 50 suomalaiseen yritykseen, joilla meidän Team Finland-asiantuntijoidemme laskelmien mukaan pitäisi olla edellytykset olla vientiyrityksiä, mutta jotka eivät ainoatakaan vientikauppaa ole tehneet. Pyrimme ymmärtämään paremmin, missä se pullonkaula on. Tavoitteena on tietysti saada mahdollisimman moni yritys kokeilemaan siipiä maailmalla. Kierroksen jälkeen pystymme toivottavasti määrittämään ylätason välitavoitteita, sellaisia kuin suomalaisyritysten osuus kansainvälisten rahoitusorganisaatioiden rahoituksesta tai sellaisia kuin niiden PK-yritysten osuus, jotka sanovat, että viennin rahoitus on pullonkaula kasvulle. Suomen ulkomaanverkoston Team Finland-roolia pitää jatkuvasti kehittää. Saimme juuri maailmalle 6 uutta Team Finland-asiantuntijaa, jotka auttavat yrityksiämme keskeisillä kasvumarkkinoilla. Soitin heinäkuussa heille kaikille ja olin vaikuttunut. Vankan teollisuustaustan omaavia, isänmaan edusta motivoituneita ammattilaisia kaikki. Kykymme hyödyntää tällaista uuden tyyppistä osaamista on nyt näytön paikka meille kaikille. Heitän pallon myös teille, erityisesti niille edustustojen päälliköille, joilla näitä resursseja on. Jos
TF-asiantuntijoiden tulo työhön näkyy ja tuntuu. Etsimme lisäresursseja heidän tapaisilleen toimijoille jatkossakin. Jos ei, kokeilu loppuu aikanaan, kuten perusbudjettilogiikka toimii. Näytetään, että pystymme hyödyntämään. Soitin kesällä myös 6 Finpron aluejohtajalle. Finpron ulkomaanresurssit ovat ohentuneet dramaattisesti sen jälkeen, kun Finpro lopetti maksullisen konsultoinnin myynnin, mikä sinänsä oli minusta oikea ratkaisu markkina-arkkitehtuurin kannalta. Nyt Finpron muutaman hengen ulkomaanverkoston tiimit keskittyvät asiantuntemuksessa kasvattamiseen aika tarkkaan kasvuohjelmin mukaisissa kunkin maa-alueen rajatuissa teemoissa. Yleisen palokunnan rooli jää entistäkin enemmän ulkoministeriölle. Hyvällä palokunnalla on osaamista, uskallusta ja nopeutta. Heinäkuussa sain soiton Myllyn parhaan toimitusjohtaja Pekka Savelalta. Olin toukokuussa saanut hypistellä kiinankielisillä Angry Birds-etiketeillä varustettuja kaurahiutale pusseja Hyvinkäällä. Sieltä ne olivat lähdössä ensimmäisissä konteissa valloittamaan Kiinan markkinoita. Nyt Pekka soitti kertoakseen, että kontit ovat jumissa satamissa Kiinassa. Palokunta oli sinänsä jo paikalla ja yritin omalta osaltani vauhdittaakin. Pyysin myös kertomaan, että järjestämme kyllä Kiinan vaatiman ministeritason allekirjoituksen heti, kun he ovat siihen valmiita. Vientiluvista oli siis kysymys. Joku voi sanoa, ettei toiminta saa olla tällaista reagoimista yksittäistapauksiin. Tästä olen kyllä meidän palokuntamiesten osalta eri mieltä. Olemme 2 vuotta kannustaneet esimerkiksi elintarvikealaa etsimään korvaavia markkinoita Venäjän tilalle. Kun joku sitten uskaltaa yrittää, mutta törmää suljettuun oveen, apu tulee silloin tarpeeseen. Tulipaloissa ja yritystoiminnassa aika on rahaa. Angry Birds-elokuva on kiinalaisten huulilla nyt, ei enää ensi kesänä. Viranomaisilla on väistämättä oma aikakäsityksensä, varsinkin kohdemaissa, eikä se yleensä ole meistä suomalaisista kiinni. Mutta meidän tehtävämme on varmistaa, että Team Finland tuo letkut palopaikalle ajoissa. Team Finland sinänsä on ollut tarpeellinen projekti. Se on uskoakseni selkeyttänyt ja vahvistanutkin viennin edistämisen merkitystä tässä talossa. Myös hallinnonalojen yhteistyö on parantunut paljon. Uskokaa, kun sanon tämän. Muistan, minkälaisia epäluuloja koettiin 5 vuotta sitten, kun toimin elinkeinoministeriön erityisavustajana esimerkiksi työ- ja elinkeinoministeriön johtoryhmän keskusteluissa. Tästä on päästy pitkälle. Omalta osaltani haluan edelleen vahvistaa yhden tiimin, yhden Suomen ajattelua ja yrityslähtöisyyttä. Kotimaassa maakuntauudistus voi onnistuessaan tehdä yhden luukun periaatteesta totta, kun ELY-keskusten seudullisten kehitysyhtiöiden ja maakuntaliittojen elinkeinopalvelut aidosti keskitetään yhden isännän, siis maakunnan alle. Ulkomaanverkostossamme niin tarpeet kuin tarjoama vaihtelevat tietysti alueittain aivan valtavasti. Maakohtaisten tarpeiden ymmärtämiseksi ja käytännön ideoiden löytämiseksi tulen nimittämään muutamaan keskeiseen Team Finland-kohdemaahan uudenlaiset yritysjohtajista koostuvat Team Finland-arviointiryhmät. Ajatuksena on tässä pieni, ehkä 3-5 yritysjohtajan suomalaisen maajohtajan ryhmä, joka olisi edustuston tukemana. Tehtävänä on kuvata yritysten Team Finland-tarpeet puhtaasti yritysnäkökulmasta, määrittää koetut pullonkaulat ja luonnollisesti myös ideoida ratkaisuja. Tarkoitus ei ole tehdä tästä mitään uutta raskasta prosessia, joka unohtuu elämään omaa elämäänsä. Mutta kokeillaan kunnolla muutamassa paikassa ja katsotaan, mitä tulee. Samalla haluaisin kuitenkin kuulla jokaiselta teiltä muutaman asian, jotka auttavat minua ymmärtämään työmme pulssin ja suonien tukkeumakohtiakin. Pyytäisin jokaista edustuston päällikköä lähettämään syyskuun 15. päivään mennessä lyhyen kuvauksen viimeisen 2 vuoden ajalta yhdestä tärkeimpänä pitämästäne tapauksesta, jossa lähetystö on konkreettisesti auttanut suomalaisyrityksiä viennissä ja kansainvälistymisessä. Kyse on tässä siitä, että saamme selkeämmän kuvan yhdellä listalla siitä, että mitkä ovat ne oleelliset asiat, joita nimenomaan yritysten hyväksi maailmalla teemme. Samassa pyytäisin lyhyen vastauksen siihen, mikä on mielestäni asemamaanne pahin pullonkaula tai pidäke suomalaisyritysten kannalta. En nyt pyydä pitkiä esseitä, vastauksen on syytä mahtua yhdelle liuskalle mieluummin. Vaikka tekisimme kuinka töitä, julkisen puolen resurssimme ovat tietenkin rajalliset. Tästä syystä kannustan hyödyntämään muiden kuin valtiolla töissä olevien ihmisten potentiaali nykyistä enemmän. Tämä voi tarkoittaa Suomen kunniakonsuleita, maailmalle asettuneita suomalaisia liikemiehiä, ehkä erityisesti eläköityneitä yritysjohtajia, joilla on syystä tai toisesta lukkarirakkautta johonkin markkina-alueeseen, kaikkia heiltä, joilta voisi irrota aikaa suomalaisten yritysten auttamiseen. Suomalaisilla on vahva isänmaallisuuden tunne, halu auttaa isänmaata. Käytetään sitä hieman enemmän hyväksi.
Tiedän, että tätä tapahtuu jo spontaanisti eri puolilla maailmaa paljon, mutta haluan tehdä tästä työstä hieman koordinoidumpaa ja strategisempaa. Temaattista painotuksista nostan tässä esiin vain yhden tämän kesän tietynlaisen aha-elämyksen. Olen perinteisesti ollut enemmän cleantech-ihmisiä, mutta tällaisen teknologia-ihmisenkin on ollut pakko huomata, että ulkomaiset vieraat kerta kaikkiaan ovat eniten kiinnostuneita suomalaista koulusta. Mitäpä jos alkaisimme takoa siellä, missä brändiylivoimamme on oikeasti suurimmillaan? Tätä nyt kokeilemme, ja tässä tarkoituksessa olemme käynnistäneet koulutusvientikokeilun kiihdytyskaistan. Perjantaina julkistimme Marianne Huuskon nimityksen koulutusviennin suurlähettilääksi yhdessä elinkeinoministeri Olli Rehnin ja opetusministeri Sanni Grahn-Laasosen kanssa. Marianne ei tule pääsemään helpolla, eikä toisaalta kyllä tule turhautumaan tekemisen puutteeseenkaan. Luomme hänelle ohjausryhmän Suomen keskeisistä oppilaitoksista ja koulutusyrityksistä ja lähdemme tosissaan katsomaan, missä palveluissa ja missä päin maailmaa alhaalla roikkuvia hedelmiä löytyy. Lakejahan on nyt muutettu niin, että kansainvälisistä opintolinjoista voi todella tehdä myös vientituotteen. Voisiko vaikka opettajan koulutuksen viennistä tulla keino rahoittaa omaa koulutusjärjestelmäämme, kansainvälistää suomalaisia yliopistoja ja tuottaa vuosittain tuhansia Suomen ystäviä maailmalle? Team Finland-työn osalta jatkamme tässä esittämistäni ja toivottavasti monista muistakin ajatuksista keskustelua Team Finland-päivän aamutilaisuudessa sitten torstaina. Hyvät kollegat, sanomani tänään voi tiivistää viiteen kohtaan. 1. Suomen Venäjä-suhteen tulee olla ryhdikäs, mutta aktiivinen. Kätemme eivät saa olla kiukkuisina puuskassa, vaan aktiivisina kirjoituspöydällä. 2. Tämä vuosikymmen ei saa osoittautua käännekohdaksi vapauden kulta-ajasta kohti käpertymistä ja eriytymistä. Finanssikriisin krapula ei parane pysäyttämällä katkenut filmi. Tarvitsemme integraation korjaussarjan ja vapaakaupan vastaiskun. 3. EU:n on näytettävä kyntensä siinä, minkä se osaa. Sisämarkkinat, kauppapolitiikka, johtajuus globaaleissa ympäristötalkoissa. Luottamusta syövä sääntelyrönsyily on lopetettava. 4. Absoluuttisen köyhyyden maailmassa onneksi puolituttua. Nyt on oikea aika siirtää painoa pari piirua sen suuntaan, että nostamme kehitysmaiden omia talouksia omille jaloilleen. Se tarkoittaa enemmän yrittäjyyden tukemusta, riskirahoitusta, investointimuotoisia hankkeita. Jatkuvuutta ja skaalautumista pitää parantaa pivuttamalla yksityistä rahaa ja yrityksiä mukaan. 5. Yritysten kannalta ulkoministeriö on lopulta ja ennen kaikkea Team Finlandin palokunta. Pidetään tehtävä kirkkana mielessä. Yritysjohtajat arvostavat teitä ja lähetystöjen henkilökuntaa poikkeuksetta. Valmiita emme kuitenkaan koskaan ole. Viedään kehittämisen astetta vielä hieman yrityslähtöisemmäksi ja tehdään hyvästä paras. Hyvät ystävät, tänään minulla tulee täyteen tasan 2 kuukautta ministerinä. Runsaan 3 vuoden sisään olen jo 5. kehitysyhteistyöministeri. Tilastollisen ennusteen mukaan olen siis pian jo kauteni puolivälissä. Se voi tulla jollekin helpotuksena, mutta toivon itse, että saan ja kykenen toimimaan kuitenkin hieman pitkäjänteisemmin. Siitä huolimatta on selvää, että ministerin pestissä kaikki on hektistä. Pahoittelut jo tässä vaiheessa, että se tulee väistämättä näkymään myös asenteessani prosesseihin. Minulla on ollut ilo huomata ympärilläni liuta teräviä ammattilaisia kaikilla tasoilla. Vastaukset kysymyksiin ovat olleet aina teräviä, osoittaneet sitoutuneisuutta. Ihan jo siitä lähtien, että hommiin on tartuttu nopeasti, vaikka lähes aina yhteydenottoni on tapahtunut vastaanottajan loma-aikana. Luotan teihin todella ja toivon, että voimme seuraavien 2-3 vuoden aikana yhdessä turvata isänmaalle edes pari askelta paremman tulevaisuuden. Sekin on tämän päivän tempoilevassa ilmapiirissä jo paljon luvattu, mutta tällä porukalla saatetaan jopa onnistua. Kiitos.